Tässä on Siikavirran Joni taas, terve. Vakuutusongelmiin erikoistunut juristi. Mä oon juristi Hanna-Kaisa Heikkilä. Joni, kertoisitko sä meille, että minkä takia ihmisten kannattaisi valita just meidät hoitamaan niiden potilasvahinkoasiaa tai muuta vakuutusasiaa? No, meidän toimistomme lakiasian toimisto Suomen potilasvahinkoapu on ehdottomasti Suomen kokeneen potilasvahinkoasioihin erikoistunut lakitoimisto. Olemme hoitaneet asioita jo 17 vuoden ajan ja itselläni on yli 20 vuoden kokemus. Lisäksi meillä on siis 4 juristia kokeneita kaikki ja lisäksi 5 asiantuntijalääkäriä. Ja potilasvahinkoasioiden lisäksi me hoidetaan myös liikennevahinkoasiat, yksityistapaturma, vakuutusriidat, lääkevahinkoasiat ja myös työtapaturma-asioita silloin tällöin. Kyllä. Lähetä meille rohkeasti paperit maksuttomaan alkuarvioon, jos yhtään epäilet, että olet saanut vakuutusyhtiöstä huonon päätöksen.